Nainenmessulla keskustellaan seuraavaksi vähän liikunnasta, nimittäin Baba Lübeck on erittäin, sä oot tunnettu siitä, että sä oot jonkunasteinen urheiluhullu. Kyllä ehdottomasti olen urheiluhullu. Ja nyt sulta on tullut... kuntoiluhullu itse asiassa. Niin, se raja on vaikea piirtää, niin. Mutta nyt sulla on tullut kirja Habaa, kyllä, joka jo käsittelee nimenomaan sitä liikuntaa. Kyllä joo, viime syksynä ilmestyi Habaa-kirja, jossa kerron, että miten itse aikanaan pääsin liikkeelle ja miten liikunnasta tuli mulle elämäntapa. Ja toiveena on, että siitä saisi muutkin vähän vinkkejä siitä, että miten saisi itsensä sohvasta ylös. Sä oot kans ihminen, joka on tehnyt paljon töitä ja aina valitetaan sitä, että silloin kun työt häiritsee vapaa-aikaa, ei ole aikaa liikkua. Miten sä löydät aikaa niin, että sä pystyt päivittäin tekemään jonkunlaisen treenin? No nyt se ei ole niin vaikeaa, koska se on niin oleellinen osa mun elämää, että nyt se tulee niin kuin vähän niin kuin itsestään. Mutta silloin alussa tietysti piti miettiä aika usein ja oli pitkiäkin aikoja, jolloin en päässyt liikkeelle sen takia, että tuntui, että ei ole aikaa. Ja kyllä se ehkä tärkein on se, että tekee siitä liikunnasta tavan, että suhtautuu siihen liikkumiseen samalla lailla kuin nukkumiseen, syömiseen, hampaiden pesuun. Et siitä tulee joka päiväinen asia, jota sä aina teet, joka on yhtä tärkeä kuin se syöminen, nukkuminen, hampaiden pesu. Niin silloin kyllä siihen löytyy aika. Mulla on esimerkiksi semmoinen haahuilu, joka liittyy usein väsymykseen ja stressiin ja näin, niin sen mä muutin ikään kuin liikunnaksi. Ja kyllä siitä saa paljon enemmän voimaa kuin siitä epämääräistä haahuulosta tai sohvalla makaamisesta. Suosittelen. Mistä on ylipäätään idea tuohon kirjaan synty? Eli sä oot itse käynyt sen, että oli pitkä väli, ettei tullut liikuttua niin paljon kuin olisit halunnut. Ja sitten jossain kohtaa päätit, että nyt tästä pitää ottaa niinku itseä niskasta kiinni. Kyllä se oli se. Itse asiassa kirja syntyi sillä lailla, että Otava otti yhteyttä ja kysyi, että kiinnostaisiko tehdä kirja tästä aiheesta, koska sille on tarvetta selvästi täällä Suomessa ja silloin sitten rupesin kokoamaan niitä mun omia kokemuksia, mitä tässä 13 vuoden aikana on tullut. Ja sitten siinä on asiantuntijana Johanna Tokola ja Ilkka Järvimäki, jotka on liikunnan ammattilaisia. Ne sitten kertoo ihan käytännön ohjeita, että miten pääsee liikkeelle. No minkälaisia vinkkejä sä antaisit nyt niille, joita nyt kuitenkin Suomessakin on kymmeniä tuhansia, jotka aina keksii verukkeita, että ei ole aikaa liikkua. Muutama semmoinen hyvä vinkki, että millä voi nämä tekosyytteitä lopettaa? No ehkä tärkein on se, että tekee liikunnasta tavan. Mä tein niin, että mä päätin, mitkä on mun liikuntapäivät ja ne oli aikanaan tiistai, torstai, lauantai, sunnuntai. Ja mä päätin, että oli mikä vaan, niin niinä päivinä mä liikun. Ja jos ei ehdi sille puolen tunnin tai tunnin lenkille, niin menee edes 15 minuutiksi. Ja silloin se on aina enempi kuin ei mitään ja sillä olen päässyt tähänkin päivään asti niin, että koko ajan olen liikkunut. Viimeisenä vielä, mä tiedän, että sulla on ensi kesänä jälleen ohjelmassa muun muassa täyspitkä triatloni, johon kuuluu siis se lähes 4 kilometriä uintia. Sitten poljetaan 180 kilsaa ja loppuun juostaa vielä maratoni. Miten sä meinaat valmistautua nyt noihin koitoksiin? Uintia on siis 3,8 kilometriä, joo. No joka päivä melkein harjoittelen, että yksi lepopäivä on viikossa ja noudatetaan Antti Haakvistin tarkkaa ohjelmaa. Eli se osoittautui viime vuonna erittäin hyväksi ja samalla mennään. Että tietysti nyt on kokemusta enemmän ja pyöräilyssä on eniten varaa ikään kuin kiristää tahtia, että se on helpointa siinä lajissa. Ja pyöräilyä olen harjoitellut tosi paljon nyt ajovastuksella sisätiloissa valitettavasti tällä hetkellä, mutta joo, kaikkia lajeja. Se on hirveän monipuolista. Uintia, pyöräilyä, kahvakuulailua, juoksua ja tanssia. Sitten taas sillä saa tätä lihashuoltoa hoidettua aika mukavalla tavalla, että tekemistä riittää ja se on tosi kivaa. Kiitos Baba Lübeck ja tsemppiä tuleviin koitoksiin. Kiitos paljon.